Salom. Terveisiä sieltä Etelä-Pohjanmaalta ja kiitos kutsusta jälleen. Tämä on jo siinä mielessä tuttu paikka, kun Raijakastossa keskusteltiin, että taitaa olla jo yli 10 vuotta siitä ensimmäistä käynnistä. En tarkkaan muista, mutta näin minä oletan. On tuttuja sieltä Pohjanmaaltakin täällä ja kiitos Herralle. Tuossa tänä päivänä tuli sellainen surullinen uutinen tuolta neuvotteluista. Emme tiedä, että onko se nyt 100% totta kokonaan. Sieltä on tullut tällaisia feikkiuutisia myös, mutta tällainen, kun Darja Zsidbek sanoi, että nämä neuvottelut sieltä Gazan panttivangeista päättyivät sen tähden, kun sieltä ei löytynyt 40 elossa olevaa panttivankia. Emme tiedä, onko tilanne näin. Yli 30 on aivan israelilaisten tietojen mukaan kuollut siellä panttivankeudessa. Ja tämä on todella surullinen, jos tämä on totta, että sen tähden nämä neuvottelut päättyivät ja tällainen tieto annettiin sitten näille kansainvälisille neuvottelijoille. Toivon mukaan tämä ei pidä paikkaansa. Näin varmasti me haluamme uskoa ja rukoilla. Mutta mekin ollaan tässä koko tämän lokakuun 7. päivän jälkeen aina rukoilleet, että Herra, armahda näitä panttivankeja. Se on niin hirvittävä tilanne, mitä heistä on kuullut ja mitä he ovat joutuneet kärsimään. Mulla on sydämellä ollut sellainen ajatus, jonka haluan jakaa teille tästä Raamatusta. Ensinnäkin tämä Raamattu on siinä mielessä valtava ihmeellinen kirja, kun tässä on ihmiskunnan historia alusta loppuun. Ja meitä varmasti monia kiinnostaa se, että miten tämä loppuu. Monesti kun kirjoikin luetaan, niin mäkin olen tehnyt sen uteliaisuudesta sen, että on katsottu, miten se päättyy. Ja tässä kirjassa me näemme tilanteita, joissa me ollaan nyt menossa. Ja jos otsikoisin tämän ajatuksen ja puheen, minkä nyt haluan teille jakaa, niin voisin laittaa näin, että nyt ollaan siirtymässä seurakunnan ajasta Israelin aikaan. Ja sen tähden me tulemme kokemaan suuria mullistuksia maailmassa. Ja haluan oikein Raamatusta hyvin tarkkaan yrittää osoittaa teille sen, että tämä ei ole mitään tällaista yksityistä ajattelutapaa, vaan tämä on vuosikymmenien monien profeetan sanojen ja tällaisten tutkijoiden ja Herran miesten ajatuksia paljon, mutta ne on sidottu myös Raamattuun ja Raamattu todistaa, että me ollaan todella hyvin erikoisessa ajassa parasta aikaa. Ja haluaisin lähteä liikkeelle, jos teillä on Raamattu, niin ottakaa esiin ensinnäkin hebrealaiskirjeen luku 12, nyt tähän alkuun, ja 26 ja siitä jakeeseen 29. Ja mä luen sen, tästä kuuluu näin. Silloin hänen äänensä järkytti maata, mutta nyt hän on luvannut sanoen, vielä kerran minä liikutan maan, jopa taivaankin. Mutta tuo vielä kerran osoittaa, että ne, mitkä järkkyvät, koska ovat luotuja, tulevat muuttumaan, että ne, jotka eivät järky, pysyisivät. Sen tähden, koska me saamme valtakunnan, joka ei järky, olkaamme kiitolliset ja siten palvelkaamme Jumalaa hänelle mielihyväksi, pyhällä arkuudella ja pelolla, sillä meidän Jumalamme on kuluttavainen tuli. Toinen korintolaiskirje 4:18 sanoo, että näkyväiset ovat ajallisia, mutta näkymättömät ovat iankaikkisia. Eli nämä iankaikkiset arvot ja olemassaolot, ne ei järky koskaan. Apostolien teoissa 3. luvussa puhutaan tästä Israelin ajasta, joka nyt on menossa, eli ennallistamisesta. Tämä ajankohta on mielenkiintoinen. Aivan siinä helluntain jälkeen Pietari ja Johannes käyskenteli siellä Kauniin portin luona ja siellä oli syntymästään saakka sokea mies, rampa mies, ja hän oli iältään yli 40-vuotias. Ja siellä Herra Pyhä Henki vaikutti niin, että tämä mies parani ja siihen kokoontui sitten paljon kansaa.
ja Pietari pitää siinä väkevän puheen juutalaisille. Nämä oli nähtävästi kaikki juutalaisia, koska juutalaisia oli kokoontunut silloin helluntaina sinne Jerusalemin runsaasti. Niin tässä sanotaan näin, jakeet 19.21 luvusta 3 apostolien tekoja. Tehkää siis parannus ja kääntikää, että teidän syntinne pyyhittäisiin pois. Sillä virvoituksen ajat tulisivat Herran kasvoista, ja hän lähettäisi hänet, joka on teille edeltä määrätty, Kristuksen Jeesukseen. Taivaan pitää omistamaan hänet niihin aikoihin asti, jolloin kaikki jälleen kohdallensa asetetaan, mistä Jumala on ikiajoista saakka puhunut pyhäin profeettansa suun kautta. Meidänkin käännöksessä tämä on imperfektis, että piti, mutta oikea käännös on pitää, eli se on futuri. Pitää omistamaan Jeesuksen siihen saakka, kunnes kaikki kohdallensa asettaa. Ja tämä siirtymäaika on siitä mielenkiintoinen, että tämä on alkanut 1800-luvulla. 1800-luku oli mielenkiintoinen luku tämän juutalaisten historiassa, koska siinä alkoi tapahtumaan näitä asioita, jotka meidän lähihistoriassakin ja monilla on hyvin tuttuja. Mutta samaan aikaan ympäri maailmaa alkoi myös tulla viestejä siitä, että Jeesus tulee pian hakemaan seurakuntansa kotiin. Eli alkoi tällainen mielenkiintoinen aika, että seurakunnan aika on päättymässä ja Israelin aika on alkamassa. Ja siitä on nyt noin 150 vuotta. Muun muassa, en tiedä, oletteko te lukenut sellaista kirjaa kuin Erik Janssonin Oma elämänkerta lähteitä kyyneltiin Laaksossa 1881. Hän kertoo siinä tämmöisen tapahtuman ja tällaisia ilmestyksiä tapahtumia kuului ympäri maailmaa 1800-luvulla. Eli puhuttiin, että nyt Jeesus tulee pian. Mä luen tästä pari pientä otetta. Tässä kirjassa sanotaan näin. Helmikuun loppupuolella Gabriel Söderman, Erik Janssonin serkku Pirttikylässä, oli nähnyt ihmeellisen näyn. Tämä Pirttikylä on siellä Närpiön seudulla ja siellä rannikolla. Jotkut voivat tietääkin näin. Tämmöisen näyn. Hän oli lähtenyt 13 kilometrin matkan sijaitsevaan halkometsään. Mukana oli seurannut hänen 17-vuotias Johan Erik-niminen poikansa, joka sittemmin itsekin toimi saarnaajana. Matkalla hän joutui horroksiin, eli sellaiseen mielentilaan, jossa häneltä puuttui tavallinen tajunta. Tätä tilaa kesti aina metsään asti. Pojalleen hän kertoi saaneensa ilmestyksen Kristuksen toisesta tulemisesta, jolloin hän noutaa morsiamensa maan päältä. Hän perustaa myöskin ihanan valtakunnan, jossa juutalaiset kansana saavat kokea Jumalan autuutta. Tämä aika on hyvin lähellä. Hänen itsensä oli todistettava tästä. Ja sitten tämä Söderman koki vähän myöhemmin myös tällaisen tapahtuman. Kerrotaan näin. Erään aamuna ollessaan rukouksessa omassa kodissaan, hän näki, miten pilvet avautuivat ja kirkkauden kuningas Kristus ilmestyi monine tuhansine enkeleineen, alkaen laskeutua maata kohden. Samanaikaisesti hän kuuli niin valtavasti kajahtavan laulun, että se vaikutti häneen melkein lamauttavasti. Hän huudahti tämän nähdessään lapsilleen ja uskomattomalle vaimolleen, nyt Jeesus tulee, ettekö näe häntä ja kuule laulua. Vaimo ei käsittänyt mitään tästä, vaan vahvistui luulossaan, että hänen miehensä on seonnut kokonaan. Tämmöisiä sanomia alkoi 1800-luvulla tulla samaan aikaan, kun Jumala alkoi puhumaan Israelista muun muassa Herzelille. Ja tässä ajattelen tätä 1800-luvun tapahtumia, niin siinä on Raamatussa sellainen hyvin konkreettinen merkki, jonka Jumala on antanut, että milloin ollaan tällaisessa kulminaatiopisteessä, että Jumalan huomio alkaa siirtymään pikkuhiljaa seurakunnan armotaloudesta Israelin puoleen. Ja mä luen tämän, koska tämä on hyvin tärkeää meille kristityille ja uskovaisille ymmärtää, että Jumala on todella näyttänyt selvästi sen ajankohdan, mikä meidän tulee varsinkin nyt tänä aikana, kun
tapahtumat kiihtyvät tuolla Lähi-idässä, niin ymmärtää. Ja tämä merkki löytyy Jesajasta 6. luvusta, ja mä luen siitä jakeesta 9-13. Tämä kannattaa painaa mieleen, koska teillä voi tulla keskusteluja myös, että miksi Israel on niin tärkeä meille kristityille ja varsinkin nyt tänä aikana, mitä tuolla Lähi-idässä tapahtuu. Ja minä kuulin Herran äänen sanovan, kenenkä minä lähetän, kuka menee meidän puolestamme. Minä sanoin, katso, tässä minä olen, lähetä minut, niin hän sanoi, mene ja sano tälle kansalle, kuulemalla kuulkaa, älkääkä ymmärtäkö, näkemällä nähkää, älkääkä käsittäkö. Paaduta tämän kansan sydän, koveta sen korvat, sokaise sen silmät, ettei se näkisi silmillään, ei kuulisi korvillaan, ei ymmärtäisi sydämellään, eikä kääntyisi ja parannetuksi tulisi. Mutta minä sanoin, kuinka kauaksi aikaa Herra? Hän vastasi, siihen asti, kunnes kaupungit tulevat autioiksi, asumattomiksi ja talot tyhjiksi ihmisistä, ja pellot on hävitetty erämaaksi. Kunnes Herra on karkoittanut ihmiset kauas, ja suuri autius tullut keskelle maata. Ja jos siellä on jäljellä 10. osa, niin hävitetään vielä sekin, mutta niin kuin tammesta ja rautatammesta ja kaadettaessa kanto, niin siitäkin se kanto on pyhä siemen. Tämä Jesaja sai tämän tehtävän kuningas Ussian hallintoaikana. Ja tämä kysymys on erittäin tärkeä Jumalan vastaus, kun Jesaja kysyy, että kuinka kauan aikaa tämä Israelin paatumus kestää. Ja Jumala vastaa siihen näin, että siihen asti, kunnes tämä maa tulee autioksi. Ja tämä on mielenkiintoinen. Mä oon tutkinut tätä asiaa ja monet muutkin Raamatun tutkijat ovat tutkineet, että mikä on Israelin tai Palestiinan tai Kaanaanin alueen aikana tämä maa ollut kaikista autioin. Ja Jumala on antanut siihen todella voimakkaan merkin. Ensinnäkin jotkut sanoo, että no se tapahtui silloin Babylonian pakkosiirtolaisuuden aikana, eli noin 600 ennen Kristusta Nebukadnessarin joukot siellä veivät jo ensimmäisiä siirtolaisia pois. Ja Juuda ja Benjamin sukukunta siirrettiin silloin Babyloniaan. Mutta Jeesus käyttää tätä Jesajan profeettiaa siellä Johanneksen evankeliumissa luvussa 12 ja sanoi, että tämä paatumus jatkui Jeesuksen aikana. Ja vielä Paavali jatkaa siellä apostolien teossa viimeisessä luvussa, kun hän oli Roomassa. Hän käyttää myös juutalaisista tätä samaa. Hän sanoi, että Esaias, joka on kreikkaa, niin että tämä Jesajan profetia oli voimassa, eli paatumus jatkui. Eli se ei voinut täyttyä silloin. Ja sitten tuli tämä Jerusalemin ja Israelin tuho 70 jälkeen Kristuksen ja vielä 135 oli tämä Bar Kokhban kapina. Ja juutalaiset hajotettiin sitten ympäri maailmaa. Mutta sellainen erikoinen tapahtuma sitten tapahtui, mistä on paljon faktaa, 1800-luvulla se tapahtui. Nimittäin kun tämä ottomaanin hallinta-aika oli, niin nämä turkkilaiset olivat hyvin taikauskoisia. Ja Pekka Sartola kirjassaan on hyvin lainannut tätä kohtaa, miksi tästä ei puhuta. Mäpä luen sitten tämän, koska siellä on niin paljon ollut silminnäkijöitä ja kävijöitä siitä, että tämä maa on ollut kaikista aution koko historiansa aikana, 1800-luvun aikana. Ja siitä on todella monia matkailijoita kirjoittanut. Mutta ensinnäkin tämä syy. Ja mä luulen näin, että Jumala halusi antaa tästä tällaisen voimakkaan merkin. Pekka kirjoittaa näin. Turkkilaisen taikauskoisen käsityksen mukaan elävässä puussa asuu paha henki. Asiantila vaikutti sen, että feodaali ruhtinaat, joiden hallussa maat olivat, hakkauttivat metsät pois lähes tyystin, jotta välttyisivät veron maksulta. Ekologisen katastrofin ainekset olivat koossa, metsät katosivat, sademäärät vähenivät, aluskasvillisuus joutui paahtavan auringon armoille, maat kuivuivat sateen puuttuessa ja muuttuivat asuin- ja elinkelvottomiksi. Vain vahvimmat heinäkasvit antoivat ruokaa vaeltaville lammaslaumoille.
Ja kun kaikki oli puhtaaksi kaluttua, maa oli kirjaimellisesti autio ja tyhjä. Kun maaseutu ei toimittanut enää elintarvikkeita kaupungeille, alkoi puute näkyä niissäkin ja väki väheni sitä mukaan, kun elinmahdollisuudet hupenivat. Tämä on mielenkiintoinen, kun tässä on monia historiallisia faktoja sieltä näistä kävijöistä. Esimerkiksi 1787 siellä kävi sellainen kuin C.F. Wolny ja kirjoitti sitten matkakertomuksen. Ja tämä maa ei ollut vielä silloin niin autio, kun sitten myöhemmin kävi Kate vuonna 1844 ja hän kirjoitti sitten näin, että maa ei vielä ollut saavuttanut autioitumisen ja väestönkasvun viimeistä astetta. Eli juuri tämä syy, minkä tähden tämä maa autioitui, oli tämä verotus. Ja sen tähden siellä tämä maanviljelys ja kaikki sitten heikkeni ja ihmiset, ja tämä niin kuin siinä Jesajassa sanotaan, että maa oli täysin autio ja osittain ja suurelta osin aivan viljelyskelvoton. 1800-luvulla alkoi tapahtua se, mitä Hesekiilissä sanotaan sitten Israelista. 37, jakeet 1 ja 6, monille tuttu kohta, mutta otetaan tähän, se sanoo näin. Herran käsi tuli minun päälleni ja vei minut pois Herran hengessä ja laski minut keskelle laaksoon. Ja se oli täynnä kuolleita luita. Ja hän kuljetti minua ympäri niiden oitse ja katso, niitä oli hyvin paljon laakson kamaralla ja katso, ne olivat hyvin kuivia. Niin hän sanoi minulle, ihmislapsi, voivatkohan nämä luut tulla eläviksi? Mutta minä sanoin, Herra, Herra, sinä sen tiedät. Niin hän sanoi minulle, ennusta näistä luista ja sanon niille, kuivat luut, kuulkaa Herran sana. Näin sanoo Herra, Herra näille luille. Katso, minä annan tulla teihin hengen ja te tulette eläviksi. Minä panen teihin jänteet, kasvatan teihin lihan, vedän yllenne nahan ja annan teihin hengen ja te tulette eläviksi ja te tulette tietämään, että minä olen Herra. 1800-luvulla alkoi tällainen kolina. Ja tämä raamatullinen, profeetallinen täyttymys alkoi Jumalan aikataulussa, niin kun sitä tarkastellaan, niin se on hyvinkin lyhyt, kun puhutaan 150 vuodesta. Ja tämä profeetallinen lupaus siellä Abrahamille, kun se on annettu 4000 vuotta sitten. Ja jäi 21 sanoo näin, niin puhu heille, näin sanoo Herra, Herra, katso, minä otan israelilaiset pois pakanakansan keskuudesta, minne vain he ovat kulkeutuneet. Kokoan heidät ja joka taholta ja tuon heidät omaan maahansa. Kun Joelin kirjassa siellä 3. luvussa sanotaan tästä maan jaosta, he ovat jakaneet, niin siellä sanotaan minun maani. Eli Jumala puhuu omasta nimessään, he ovat jakaneet minun maani ja heittäneet minun kansastani arpaa. Eli sen tähden nämä tilanteet on niin valtavan huolestuttavia, mitä tuolla tapahtui ja mitä maailmalla tapahtui ja mitä velikin toi tuossa esiin, että ei mennyt kuin runsas viikko, niin maailman huomio kääntyi taas Israelia vastaan. Tällainen syyttely tuli ja tänä päivänä niin paino on valtava. Ja mä uskon näin, että kaikille, jotka uskaltavat seisoa Israelin rinnalla ja puhua näistä asioista ja puolustaa myös sillä tavalla Israelia, että tämä on valittu kansa, Jumalan silmäterä, niin tämä henkivaltojen paine kohdistuu myös meihin. Tätä on nähty jo Suomessa, että aivan tämmöinen fyysinenkin väkivalta jo aivan ulottuu meidänkin maahamme asti. Eli se tulee jollain tavalla maksamaan, mutta meidän kannattaa seisoa tämän kansan rinnalla ja olla siunaamassa Israelia, koska joka sitä kansaa siunaa, niin sitä Herra siunaa. Ja minä iloitsen, että tämä teidän Exodus-ryhmänne on ollut uskollinen tässä näinkin kauan ja jaksatte seisoa Israelin rinnalla. Kun Jumala, kaikkivaltias Jumala alkaa toimittamaan ja muuttamaan tilanteita, niin hän valitsee siihen sitten oikeat miehet ja palvelijat, jotka tulevat toteuttamaan sitä. Muun muassa Kooreksen aikana niin on mielenkiintoista, että kun Kooreksesta sanotaan, että Jumala kuljetti häntä, niin sanotaan, että ei Koores tuntenut Jumalaa sillä tavalla, kun sanotaan uskovaisuutta. Jumala oli vieras kuitenkin Kooreksen. Mutta Jumala liikuttaa
kuninkaat teki sydämiä niin kuin vesipuroja. Ja näin tapahtui myös tässä 1800-luvulla, kun Jumala alkoi vaikuttamaan tässä Theodor Herzlissä sitä sionisti aatetta. Ja Jumala laski tämän miehen sydämen ajatuksia, sellaisia ajatuksia, ja näki tämän miehen kyvyt, että hän voi olla tässä hyvin, hyvin suurena viestin tai tämmöisenä palapelin kokoajana. Theodor Herzl, itävalta-unkarilainen juutalainen lehtitoimittaja, niin sai vierelle sitten sellaisen papin kuin Hecklerin. Ja tämä pappi Heckler oli tämmöinen esirukoilija ja oli avaamassa monia tämmöisiä ovia ja portteja sitten tälle Theodor Herzlille, joka hyvin, hyvin määrätietoisesti vei tätä suunnitelmaa eteenpäin. Et oli 1897 oli tämä Sionin kongressi Baselissa, niin tämähän loi pohjan koko tälle sionismille ja tälle tulevalle Jumalan suunnitelmalle. Mutta kaikessa näissä, kun me historiaa luemme, niin meidän tulee ymmärtää sen, että Jumala siirtelee näitä palikoita. Ihmiset ovat vain niitä välikappaleita, joita Jumala sitten käyttää, ja Jumala vie suunnitelmansa määrätietoisesti eteenpäin. Sitä ei voi kukaan pysäyttää eikä muuttaa. Ja tämä ei päättynyt siihen, että Jumala valitsi ainoastaan tämän Herzlin. Eihän kansaa voi tulla ja syntyä ja olla elinvoimainen, ellei niillä ole kieltä. Pitää olla myös kieli, yhteinen kieli. Ja siihen Jumala valitsi tämä Eliezer ben Jehudan. Ja kun monet teistä varmaan olette lukeneet sen hebrean kielen synnystä ja tästä ben Jehudasta, niin se on aivan yliluonnollista, miten yksi mies pystyy tekemään niin valtavan työn. Eli koko tämä hebrean kielen nykykielen, niin isä on Eliezer ben Jehuda. Eli nyt tämä prosessi, mikä lähti käyntiin silloin 1800-luvulla, niin se on valtavan merkittävä asia. Nimittäin nyt on tämmöinen kuin preterismin oppi, joka on varsinkin nuoria kiinnostanut, ja se perustuu siihen, että se on latinaa se preterismi, se tarkoittaa, että se on jo mennyt ohi. Eli tämä preterismi sanoi, että Israelin tämän nykyisellä palulla ei ole mitään merkitystä, että se tapahtui silloin jo, kun Tiituksen joukot ja Bar Kokhban kapinat, että ne on menneet, ja ilmestyskirjat kaikki on täyttyneet silloin. Tämä on erittäin vaarallinen oppi, koska tämä on juuri määrätynlaista korvausteologiaa, että nyt ei nähdä tätä valtavaa Jumalan profetaalista liikettä, mikä juuri nyt tapahtuu. Ja tämä on niin kuin huipentumassa nyt. Nyt on monta semmoista isoa profetaalista tapahtumasarjaa menossa. Ei tämäkään ole mikään sattuma, tämä Venäjä ja Ukraina sota. Venäjä on karhu Danielin 7. luvun mukaan. Ja Venäjällä tulee olemaan erittäin suuri tehtävä tässä ajassa. Nyt kun ajattelee sitten tätä tilannetta tällä tavalla, että onko muita merkkiä sitten Jumala antanut tästä. Raamatussa on kolme sellaista hyvin tärkeää, mitkä minua on kiinnostanut 45 vuotta. Nämä on ollut minulle kaikista tärkeimpiä asioita. On ollut juuri Israel, tämä seurakunnan armotalouskaus, joka päättyy. Ja miten Jumala kokoaa näitä asioita. Ensinnäkin Jumala puhuu viimeisistä päivistä. Hebrealaiskirja 1. luku puhuu viimeisistä päivistä, että hän puhui vanhaliiton aikana profeettain kautta, mutta näinä viimeisinä päivinä hän on puhunut poikansa kautta. Sitten puhutaan viimeisistä sukupolvista, Raamatussa puhutaan. Sitten puhutaan viimeisistä päivästä. Ja nämä on Raamatun termejä, ja ne on kaikilla oma merkityksensä. Ja nyt tässä ajassa, mikä meitä koskettaa nyt juuri, on tämä viimeinen sukupolvi. Tämä on hyvin, hyvin tärkeää. On monia veljiä, jotka ovat vuosikymmenen aikana saaneet Jumalalta valoa tähän, mutta tämä Jumalan suunnitelma on siinä mielessä ihmeellinen, että se menee niin kuin ajan mittaan, niin kuin Danielille siellä Jumala sanoi siellä näin, että nämä sanat pysyy lukittuina lopun aikaa asti. Ja sitten Johanneksen evankeliumissa sanotaan taas 16. luku näin, että Pyhä Henki tulevaiset julistaa. Eli Jumalalla on tällainen aikataulu ollut tai suunnitelma koko ajan, että nämä pikkuhiljaa kirkastuu ja Jumala avaa niin kuin tipottaen tätä asiaa. En tiedä minkä tähden se näin on, mutta näin se vain on. Ja Jumala on puhunut aina kautta aikaa niin määrätystä asioista,
Ja nyt varsinkin tässä ajassa, missä me ollaan, niin nyt on Raamattu avautunut todella, todella paljon. Mutta se, mikä on surullista, niin nyt oikeastaan kaikista eniten seurakunta nukkuu. Nyt on kaikista unisin aika seurakunnalla ja vaarallisin aika, erittäin vaarallinen aika. Koska tässä ajassa on suuri vaara menettää se öljy, jota tarvitaan, kun pasuna kajahtaa ja seurakunta lähtee kotiin ja alkaa Israelin aika. Raamattuhan kuvaa tätä aikaa synnytystuskella. Ja me tiedämme luonnollisesta elämästä sen, että synnytystuskat ne tihenee ja kovenee. Vuonna 2016 tuli profeettia. Mä oon kerännyt profeettioita ja mä voin sanoa näin, että yli 90% profeetioista on huuhaata. Eli ne on aivan sielullista tai ihollisia antamia. Mutta siellä on helmiä, jotka on poikkeaa täysin näistä virheellisistä profeetioista. Ja se voidaan todeta sillä, että se jossain vaiheessa toteutuu. 2016 tuli yksi tällainen profeetia. Ja tämä profeetia oli sellainen, että kun Notre Damen kirkkos palaa Pariisissa, siitä alkaa ihmiskunnan alamäki. Ja tämä huhtikuussa 2019 paloi Notre Damen kirkko, niin kuin tiedätte sen uutisista, huhtikuussa. Ja jos kelataan tätä hiukan taaksepäin, niin siitä alkoi korona, sitten alkoi Ukraina ja Venäjän sota, ja nyt alkoi tämä Gazan sota. Koko ajan niin kuin on menty alaspäin, ja syvemmälle ja syvemmälle. En tiedä, tuleeko tässä jotain helpompia aikoja välillä, mutta olen näkemässä Raamatusta sen, että nyt Israel, joka ajan kelpaa. Mä muistaakseni viime tai toisen vuonna täällä puhuin, mistä Jumalan vihan maljat aletaan vuodattamaan. Niin Jeremia 25 sanoi, että aletaan vuodattamaan Jerusalemista. Ei Euroopasta, vaan Jerusalemista. Ja nyt kun Lähi-idä, jotta olette seurannut tätä tilannetta tuolla Lähi-idässä, niin te huomaatte, kuinka valtavan tärkeä koko maailmalle on Israel ja esimerkiksi tämä Gazan sota ja tämä tilanne tänä päivänä. Sitä seurataan ympäri maailmaa. Poliitikot luulevat, että tähän voidaan saada poliittinen ratkaisu, niin kuin velikin sanoi, niin ei tämä ole poliittinen juttu ollenkaan. Tämä on hengellinen juttu. Siellä on kaksi henkivaltaa. Vihollinen tietää sen, että se aika päättyy, ja Jumala on omaa suunnitelmansa viemässä vääjäämättä eteenpäin. Ja tämä Jumalan suunnitelma on se, että koko Israel tulee pelastumaan. Niin kuin roomalaiskirja 11 ja 25 eteenpäin sanotaan, kun pakanain täysin lukua sisälle tullut pelastuu koko Israel. Mutta Israel joutuu käymään nämä synnytyspoltteet läpi. Kun tuossa apostolien teossa 3. luvussa mainitsin siitä, että Jumala ennallistaa, niin tämä ennallistaminen koskee Israelia. Eli yli 1000 sivua vanhassa testamentissa on keskittynyt Israeliin. Siellä on vain 10 sivua Raamatussa on ensinnäkin Aadamista Abrahamiin. Sitten on yli 1000 sivua, joka kertoo Israelin historiasta ja Israelin lupauksista, mitkä Jumala on luonut Israelille, pappiskansan ja maa. Nyt me ollaan nähty tästä Hesekielin luvusta 37 sen, että tämä maa on elävä, mutta siinä ei ole vielä henkeä. Henki puuttuu. Hesekielin luvut 36, 37, 38 ja 39 puhuu juuri näistä tapahtumista, joita on tapahtunut ja on menossa 1800-luvulta lähtien. Ja nyt tämä viimeinen sukupolvi, josta Raamattu sanoo. Risto Santala, Kaarlo Olavi Syväntö käyttivät sitä psalmia 102 ja Luukkaan 21 ja vertaisivat sitten sitä muun muassa Risto Santala puhuu siinä kristinuskon juuret siitä, kuinka psalmi 102, jakeet 17-19 puhuu viimeisestä sukupolvesta. Ja se viittaa samaan eskatologiseen puheeseen, mitä Jeesus piti Luukas 21 ja Matteus 24 ja Markus 13. Mikä on viimeinen sukupolvi? Mistä se lähtee? Siellähän Luukkaan en lue sitä nyt, mutta sanon sitä ne pääkohdat. Katsokaa viikunapuuta ja muita puita,
Kun ne jo puhkeavat lehteen, niin siitä te näette ja itsestänne ymmärrätte, että kesä on lähellä. Ja tämä sukupolvi ei katoa ennen kuin kaikki nämä tapahtuu. No Raamatun tutkijat ja jokainen, joka Raamattua vähän enemmän lukenut, huomaa sen, että viikunapuuhan monessa kohtaa tulee siellä Uudessa testamentissakin esiin ja Hooseassa ja tarkoittaa Israelia. Ja miksi siinä sanotaan sitten myös, että katsotaan viikunapuuta, Israelia ja muita puita? Sen tähden, koska se on se merkki. Tämä autius oli yksi merkki 1800-luvulla, äärettömän tarkka merkki. Koko historia aikana, Israelin historia aikana, Israelin maa, Kaananin maa, Palestina ei ollut koskaan niin autio, mitä se ollut 1800-luvulla. Siellä loppupuolella alkoi sitten tämä valtava metsäistutus käynnistymään, siellä on istutettu satoja miljoonia puita. Ja tämä eksodus, kun lähti käyntiin, niin ensimmäisiä juutalaisia lähti sitten Venäjältä, sieltä ensimmäiset kibutsit siinä vuosisadan vaihteessa. Ja lähti pyörimään tämä Israelin elämä, minkä Jumala sanoi, kuolleet luut kokoot yhteen ja niihin tulee nahka ja luut ja jänteet. Mutta henki tulee sitten vasta myöhemmin. Hesekiel 36 puhuu siitä, kuinka tämä henki tulee sitten. Heidän päälleen heitetään puhdasta vettä, kylvetään, pirskotellaan puhdasta vettä. Kaarlo Syvänpöhän puhui tämän monasti, että hän on yksi niitä veden jakajia siellä. Hän julisti ja jakoi Raamattua siellä suuret määrät. On mielenkiintoista tämä viimeisen sukupolven merkki. Te tiedätte, että Kansainliittohan perustettiin 1919. Ensimmäisen maailmansodan jälkeen oli Kansainliitto. Kansainliitto loppui sitten 1946. Siinä oli 63 valtiota oli Kansainliitossa. Toisen maailmansodan jälkeen sitten 1946 perustettiin YK. Ja YK:ssa on tänä päivänä 193 jäsentä, jotka valtiota. Eli kun Israelin valtio perustettiin, viikunapuu puhkesi lehteen 1948, alkoi valtava kansojen itsenäistyminen. Katsokaa viikunapuuta ja muita puita, kun ne jo puhkeavat lehteen. Niin siitä te näette ja itsestänne ymmärrätte, kesä on jo lähellä. Nyt on 75 vuotta kulunut Israelin itsenäistymisestä. Ja on tullut profeettioita, ei tämä ainoa profeettia, mikä oli tämä Notre Damen kirkon palaaminen. Mutta se oli semmoinen näkyvä merkki, koska tämä Pariisi ja tämä Notre Damen kirkko, se on koko maailmassa, se on tuttu kohde. Ja sellainen, sanotaan, että Euroopan tällainen merkki, joka kaikki oikeastaan ympäri maailmaa jollain tavalla noteraa, Pariisi. No, Danielin 7. luvussa. Sanotaan hyvin tärkeä kohta, mikä koskettaa ja laittaa meidän suomalaisetkin rukoilemaan, että tulee rukoilla. Karhulle sanotaan Danielin 7. luvussa, nouse ja syö paljon lihaa. Venäjän karhu on se, joka tulee vielä hyökkäämään Israelia. En tiedä, tuleeko tässä joku välirauha, mutta se mikä minua huolestuttaa on se, että kun seurakunta temmataan täältä pois, niin sanotaan, että sinä hetkenä jo näette luulle, ihmisen poika tulee, ja sehän tulee ensiksi hakemaan meidät pois. Siitä alkaa tämä Israelin lopulliset synnytyspoltti ja tämä kaikista vaikein aika. Tästä voisi pitää raamattutunnin tästä Israelin kokemista synnytystuskista, mutta roomalaiskirja 8. luku sanoo, että mekin koemme, siellä sanotaan näin, että luomakunta huokaa synnytystuskissa, ja myös me huokaamme, jolla hengen esikoislahja. Mekin huokaamme odottaen ruumiin lunastusta. Eli jos sä sisimmässä koet semmoista määrättyä huokausta, niin se ei ole paha asia, koska se on pyhä hengen vaikuttamaa. Koska me huokaamme, myös me odotamme, jokainen odottaa ruumiin lunastusta uskovainen. Koska henki ja morsian sanovat, tule Herra Jeesus. Ja tämä siirtymäaika on jossain vaiheessa se, että Jumala sanoi Jeesukselle, hai morsian kotiin, me lähdemme täältä. Ja alkaa tämä Jaakobin ahdistus, josta Jeremia 30 luku puhuu. Ja tämän Jaakobin ahdistuksen aikana Israel joutuu niin ahtaalle, mikä on murheellista, mutta se johtuu siitä, että he
eivät ole ottaneet Messiasta vastaan. Ja Jumala ajaa tämän kansan siihen tilanteeseen, että he huutavat Jeesusta. Matteus 23 sanoo siellä, Jeesus pitää viimeisiä puheita. Hän sanoo Jerusalemissa ja sille kuulijakunnalle, että teidän huoneenne on jäävä hyljätyksi. Ja te ette näe minua ennen kuin sanotte, siunattu olkoon hän, joka tulee Herran nimeen. Ei näe ennen Jeesusta. Ja Sakariassa sanotaan sillä 12 lukua, että 2/3 siitä tuhoutuu. Ja se 1/3 Jumala vie tulee vielä. Ja se huutaa Herraa, se jäännös. Ja se on se messiaaninen jäännös, josta Raamattu sanoo, että he katsovat häneen, jonka he ovat lävistäneet. Eli tämän tähden meidän tulee rukoilla jatkuvasti Israelin puolesta. Ja se rukous mun mielestä on tärkeää, että me rukoillaan, että poista Israelin Jumala peite juutalaisten sydämiltä. Anna heille kirkastua se asia, että Jeesus Kristus on heidän Messiaansa. Koska nämä juutalaiset, jotka on uskossa tänä päivänä Messiaalia, ne kuuluvat samaan morsiusjoukkoon, mihin me kuulumme tänä päivänä. Ja tämä on tätä armotalouskautta, mitä me parasta aikaa elämme, mistä Efesolaiskirjassa puhutaan, Pauli puhuu. Mutta tämä on päättymässä. Tämä on päättymässä. Jumala laski tämän asian 45 vuotta mun sydämelleni ja mä en ole siitä päässyt irti. Ja mä uskon, että siitä ei pääse irti, koska Jumala on laskenut mun sydämelleni. Meillä Alajärvellä, jossa mä oon asunut ja ollut myös viimeinen työpaikka oli siellä sen vuoden lukuja eläkkeelle, niin ensimmäinen ehto olisi, tai en tiedä oliko se ensimmäinen, mutta siinä ihan usko alkuvaiheessa, niin tuli sellainen voimakas ilmestys eräälle meidän seurakunnan sisarelle, joka järkytti minua. Hän astui pönttöön siellä, hän oli vanhimistoveljen vaimo ja ehtoolliskokouksessa alkoi sanomaan, että hän näki, kun Jeesus haki omansa kotiin, hän näki Alajärven, hänet oli kohotettu Alajärven yläpuolella. Ja hän sanoi, että tempaus oli tapahtunut, Herra oli hakenut omansa kotiin, niin meidänkin seurakuntalaisia, jotka oli kirjoilla, oli jäänyt pois. He juoksivat sinne ovelle ja repivät ovea ja olivat järkyttyneitä. Ja minä nuorena uskovaisena silloin ajattelin, että miten tämä on mahdollista, että miten helluntalainen voi jäädä pois, että joka mukana ylösotossa. Mutta tänä aikana, kun vuosikymmeniä tässä on seurannut tätä tilannetta, niin huomaa sen, että tämä uneliaisuus on vaivannut ja pikkuhiljaa hiipinyt seurakuntien keskuuteen. Ja nämä asiat on aivan niin kuin vieraita tänä päivänä monille, että nämä on hyvin tuttuja ja tärkeitä asioita. Meitä oli vielä 80-luvulla, niin ne oli siinä pinnalla. Mutta nyt kun aika kulunut, mutta merkit täyttyvät, nämä merkit toteutuu parasta aikaa, niin nyt uneliaisuus valtaa. Ja tämä on niin kuin suuri mure olevalla sydämellä. Mä uskon, että se on Jumalasta, koska se ei ole lähtenyt pois. Tämä aikajakso on myös ilmoitettu Raamatussa. Nyt en puhu mistään profeetiasta, vaan Raamatun ilmoituksesta. Pietarin kirjeessä 3:9 sanoo näin. Yksi päivä on Jumalalle niin kuin 1000 vuotta ja 1000 vuotta niin kuin yksi päivä. Psalmi 90 sanoo saman sanan. Yksi päivä on 1000 vuotta ja 1000 vuotta on yksi päivä. Luther jo aikanaan laski Bibliassa muun muassa, on siellä alkulehdillä, mulla on Biblia siellä, teilläkin jollekin voi olla, niin mun Bibliassa on siinä alussa Lutherin laskelma. Niin hän laski näin, että Jeesus syntyi 3970 vuonna Aadamista. Eli 6 päivää täyttyisi 2030. Eli alkaa 7. päivä, joka on sapanttipäivä, viimeinen päivä. Ja tähän tulee vahvistusta, tähän Lutherin laskelmaan siinä mielessä, kun Hosean kirjassa 5. luku ja 18 sanoo näin, että minä menen takaisin paikoilleni, kunnes he ovat syystänsä kärsineet. Eli Hosea puhuu Kristuksen hengessä juutalaisille, että minä menen takaisin paikoilleni, kunnes he ovat syystänsä kärsineet. Se on Bibliassa vielä paremmin, mutta tämä ajatus on aivan oikea. Sitten 6. luku sanoo aikataulun. 2 päivän kuluttua Herra virvoittaa kansan. 3. päivänä tämä kansa tulee uskoon, eli virvoittuu. Eli 2 päivää, 2000 vuotta, 3. päivä on sitten se sapatti.
niin ajatelkaa, että nyt on 75 vuotta mennyt tästä ja nyt alkaa tämmöisiä profetioita tulemaan, että Notre Damen kirkonpalo on merkki, Jumalan tällainen tuomion aika on niin siirtymässä koko maailmaan. Jeremia 30, kun te luette sen, te huomaatte sen, että ei se koske yksistään Israelia tämä puhdistus. Jumala puhdistaa tämän koko planeetan tuhatvuotista messiaanista hallinta-aikaa varten. Ja nyt mitä tapahtuu parasta aikaa, karhu on päätekijä vielä Gogin sodassa, joka on sodassa Israelissa ja kaatuu Israelin vuorille. Hebrealainen Raamattu, Hesekiel 39, ensimmäinen jae sanoo karhusta, Venäjästä, yksi kuudesosa siitä jää jäljelle. Yksi kuudesosa. Elikkä ei hyökkääjänkään voittokulku ole loputon, vaan se päättyy tähän. Tästä on monenlaista semmoista tietoa ja profetiaakin, mutta osaa ei voi täysin pitää Raamatun mukaisena. Mutta mä uskon tämän näin, että tämä tilanne, mikä nyt on menossa, niin tämä kuvaa kyllä nyt näitä loppusynnytystuskia, jotka on menossa. Ja me voidaan hyvinkin pian nähdä monenlaisia isompiakin asioita. Te olette varmasti huomannut sen, että kuinka kevyesti tänä päivänä puhutaan esimerkiksi ydinsodasta. Ja me tiedämme sen, kuinka hirvittävää tuhoa kaksi pientä ydinpommia sai Hiroshimassa ja Nagasakissa aikaan. Ne oli pieniä pommeja, todella pieniä. Kun tänä päivänä nämä sotilasjohtajat nämä puhuvat näistä ydinaseista, niin yksi pommi voi tuhota koko Ranskan kokoisen alueen, että on niin suuria aseita. Ja sen tähden nämä sanovat, mitkä liittyy nyt tähän tilanteeseenkin, mihin tämä karhun tilanne voi johtaa. En tiedä, tuleeko välirauhaa, voi olla, mutta pitkiä aikoja ei ole Raamatun mukaan enää vielä aikaa. Niin tämä Israel-asia on sen tähden Suomenkin kansalle niin tärkeä, että Jumala armahtaisi meitä, että täältä löytyisi rukoilijoita ja siunaamista Israelia, joka sitä kansaa siunaamista, Herran siunaamista ja ihmistä ja perhettä. Ja joka sitä kiroaa, niin sen Herran kiroaa. Ja mä oon todella murheellinen meidän Suomen politiikasta näistä päätöksistä. Nyt jälleen oli tämä asevientikielto äänestys YK:ssa, niin taas Suomi oli vastaan. Suomi ei ole minun ymmärtääkseni vuosikymmeniin äänestänyt Israelin puolesta missään, mutta on jättänyt tyhjää äänestämättä kyllä muutamia kertoja, mutta yleensä aina vastaan. Vaikka täällä on näin paljon Israelin ystäviä kuitenkin Suomessa, niin tämä meidän poliittinen tilanne kuitenkin tällainen. Mutta te, Exodus-ystävät ja Israelin ystävät, niin ja kaikki nämä, niin me voidaan olla ihan Suomen puolesta siinä mielessä, että Jumala varjelisi meidän maamme rajat ja että saisimme viettää rauhallista aikaa. Tällaiset asiat on sydämellä, ne on hyvin tällaisia, olen näistä niin paljon vuosikymmenen aikana puhunut, että tulee tällaista hyvin nopeaa loikkaamista näissä asioissa eteenpäin, mutta haluan jättää tämän sydämelle jokaiselle, että me voidaan olla nyt niin lujaa menossa näihin lopputapahtumiin ja mitä Jumala sallii Suomellekin, me tiedämme. Mutta meillä on kuitenkin sellainen vastuu tästä maasta, koska Jumalahan kuulee rukoukset. Sodoma olisi pelastunut 10 rukoilijan kautta, mutta ei löytynyt. En tiedä, mikä olisiko Noon aikana ollut vastaavaa, mutta Suomesta varmaan löytyy kyllä rukoilijoita, että jos Jumala armahtaa meidän maatamme, niin eikä meidän tarvitse nähdä sellaista tilannetta, mitä Ukraina tänä päivänä kokee. Se on hirvittävää, mitä tämä Ukrainan kansa kokee tänä päivänä. Sota on sellainen asia, mitä me emme nuoret tiedä. Isänne kävivät siellä. Vielä yksi tähän loppuun. Tästä kun Raamatussa on, tämä sukupolvi ei katoa. Niin se täytyy myöntää, että tässä on tehty vuosikymmenen aikana virheitä. Ja mä otan niitä, mitä virheitä siinä tehtiin. No siinä tehtiin se virhe, että kun Raamatussa puhutaan esimerkiksi 40 vuodesta, niin siinä Raamatussa ei sanota, Raamattu nimittäin ei ole erehtynyt yhtään, mutta meidän tulkinnat on erehtynyt. Luultiin, että se 40 vuotta on se sukupolven katoamisen aika, mutta eihän se pidä paikkaa. Se on vain tämmöinen vaihtumisen aika. Raamatusta löytyy sille 40 vuodelle todisteita, siitä puhuttiin silloin, ja siinä oli se vaara ja se haitta sitten, että kun kovasti puhuttiin siitä, että Jeesus pitäisi tulla silloin, ja ei tapahtunut, niin tämä profetallinen sana pistettiin vähän tavallaan niin kuin romukoppaan kaikki.
vaikka se oli meidän ihmisten vika, ei se Raamatun vika ole. Esimerkiksi tuossa mä luin 106-vuotias Ilmari Koppinen, 200 veteraani, nähtävästi elää vieläkin, hän vuodenvaihteessa vielä eli. Eli tämä oli yhden sukupolven viimeinen edustaja. Sanotaan, että tämä on viimeinen suomalainen oli tämä. Eli silloin, kun tämä viimeinen mies oli kuollut, jos on kuollut, en tiedä, onko tänä päivänä vielä elossa, mutta silloin tämä sukupolven kadon. Eli tästä me ymmärrämme tämän näin, että sukupolven katoaminen ja vaihtuminen, nämä on aivan kaksi eri asiaa. Ja sen tähden, nyt kun me Raamattua tiedämme ja näitä tutkimme, niin meidän tulee ymmärtää, että ei Raamatussa ole mitään virheitä, mutta meissä on virheitä ja meidän tulkinnossa on varmasti virheitä. Mutta nyt näyttää siltä, että tämä, koska Raamattu vetoaa niin kuin näihin kohtiin, mitä mäkin olen tuonut esiin, että nämä löytyy Raamatusta ja minä uskon näihin, sen tähden minä näistä puhun. Ja haluaisin sen, että vaikka et usko, niin kuitenkin rukoilet sitä, että olisit perhekuntana valmiina, kun Jeesus saapuu. Se on nimittäin iso tapahtuma, mitä tänä päivänä ei ymmärrä, että se on valtava iso tapahtuma. Siellä, mitä minäkin ajattelin silloin, kun tämä Iida näki sen näyn siellä, että meidänkin seurakuntalaisia oli, jotka olivat sivussa varmaan vuosia, voi olla vuosikymmenekin ollut sivussa, niin he olivat menettäneet öljynsä. Ei se ole mikään pikkujuttu, vaan se on äärettömän iso juttu. Mutta tämä tästä ja rohkaistaan toisia. Kyllä Herra on luonut pitää meistä huolen. Ei hänen voimansa ole vähäinen, vaan hänen pitää meidät pystyssä. Jumalan armo kasvattaa meitä ja pitää meistä huolen, jos me vain haluamme pysyä hänessä. Mikä ulkopuolinen voima ei voi irrottaa Kristuksen rakkaudesta, mutta itse me voimme lähteä pois. Ja se onkin siinä se vihollisen juoni, että niin kuin D-maksellekin, että tähän maailmaan rakastuneena jätti minut D-mas. Ei Herra heittänyt pois, vaan D-mas itse lähti pois ja vihollinen tähtää juuri tähän, että tämä maailman rakkaus voittaisi Kristuksen rakkauden meissä. Kristus meissä on kirkkauden toivo ja hän on meidän voimamme. Rukoillaan tähän loppuun ja kannetaan Israelia ja kannetaan Suomea ja perheitämme Herra eteen. Tämä aika, missä me elämme, niin tämä on todella vakava aika, todella vakava aika. Onko rukousaiheet, jos haluat sinua muistuttaa, niin anna merkki. Anna merkki, joo, Herra näkee kädet ja annetaan toinen toisiamme Herra eteen ja rukoillaan, että me ollaan perhekuntina valmiina ja siunataan Israelia. Pyydetään, että Herra poistaa tuon peittäen juutalaisten sydämiltä, että heille kirkastuu, että Jeesus Kristus on heidän Messiaansa. Toivotetaan rauhaa Jerusalemille, suuren kuninkaan kaupungille. Rakas taivaallinen Isä, kiitos Isä, että me saadaan Jeesuksen nimessä tulla sinne sinun pyhien kasvojesi eteen. Ja me kiitämme, että tämä tie avattiin Jeesuksen veren kautta. Ja me saadaan tulla ja sanoa, että Appa Isä. Kiitos, että meillä on sinun sanasi, Raamattu. Ja kiitos siitä, Isä, että täällä on pyhä henki, sinun pyhä henkesi vahvistamassa meitä. Ja me saadaan olla turvallisella mielellä, että me haluamme riippua ja pitää kiinni sinusta. Me haluamme, Herra, päästä perille saakka. Ja Herra, me kannamme toinen toistemme perheet ja perhekunnat ja rukoilemme Israelin Jumala, että anna meidän olla perhekuntina lähtövalmiina. Anna, että yksikään meidän rakkaista ei tule jäämään viha-aikaan. Ja Herra, me rukoilemme Suomen kansan puolesta. Varjele tämä maamme rajat, Herra. Anna meidän esivallalle, Herra, nöyrää mieltä, viisautta tehdä päätöksiä, että meidän ei tarvitsisi nähdä samaa, mitä Ukraina kokee tänään Jeesuksen nimessä. Ja kiitos taivaallinen Isä, että me saamme siunata silmäteräsi Israelia ja rukoilemme Isä, että poista peite juutalaisten sydämeltä. Vapauta nämä panttivangit, jotka vielä on elossa, Herra. Kiitos Israelin Jumala, että sinä voit sen tehdä, Herra, tavalla tai toisella. Ja kiitos taivaallinen Isä, että me saamme toivottaa rauhaa Jerusalemille, sinun tulevalle pääkaupungille, jossa sinä Messiana hallitset 1000 vuotta. Kiitos Israelin Jumala, että me saadaan näin siunata tätä kansaasi. Kiitos taivaallinen Isä, että siunat tätä Exodus-ryhmää, joka on uskollisesti tehnyt tätä työtä. Kiitos Herra, että nämä on aivan niin kuin Suomen tämmöisiä tukipilareita, tällaiset Israelin ystävät, jotka rukoilee kansasi puolesta ja rukoilee Suomen puolesta. Ja Herra, me halutaan Herra nähdä, että juutalaisia myös tulee uskoon ja me saadaan yhdessä nousta sinua vastaan tuuliin ja pilviin. Herra, sinä näet nämä kädet, jotka kohotettiin. Kiitos Herra, että sinä vastaat niihin ihan kaikkisuus parhaaksemme. Kiitos taivaallinen Isä, että sinä Herra
vaikutat, Herra, meissä tahtomista ja tekemistä. Ja jos joku sairastaa ja kärsii, niin kiitos Herra, että olet luonut auttaa myös tällä tavalla. Ja me saadaan näissäkin asioissa rohkeasti pyytää, että kosketa näitä meidän savitemppeleitä, jotka rapistuu Jeesuksen nimessä. Kunnia ja ylistys Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle Jeesuksen Kristuksen nimessä. Nostaako vielä ylös ja siunataan Israelia Herran siunauksella. Tämähän on annettu Israelille tämä siunaus. Eikä se paha meillekään ole, mutta etupäässä tämä on Israelille siellä. Herra, siunatkoon sinua Israel ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvansa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvansa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhaa Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Siunasta.